Start the transmission. Who are you? This is Dorkakästi. Dorkakäst. Kauttalikaisten varpaitteni. Tervetuloa Dorkakästin pariin. Täällä jälleen kolme dorkaa höpöttämässä nostalgisesta tai muuta kiinnostavasta aiheesta, jotka toivottavasti myös kiinnostavat teitä. Yeah. Meillä on täällä mukana minä, Anton Rupeltelija, joka aina luulee tietävänsä kaiken. Yeah. Ja meillä on täällä myös Iso Pekka. Hän on kaikista dorkista kauhein ja ylkein. Häntä minä pelkään kaikista eniten. Ja meillä on täällä myös mukana Joona Riitosoitu. Hänellä on dorkista kaikista kaunein ääni. Niin hän itse sanoo. Yeah. Kiitos. Joo, tosiaan. Kaikille tervetuloa nyt Dorkakästin pariin. Että täällä taas dorkat höpöttelemässä. Kyllä. Täällä Pekka ja Joona ja Anton. Hei. Hei. Hieno ryllimäinen intro oli siinä Anton sen meille tarjoili. Tarjoilua. Joo, Riitosointu, okei. Okay. Joo, tämmöiset nyt saitte sitten, että mentiin näillä, mutta joo. No hissu Hietalahti samalla levelillä. Joo, mutta joo, siis sähän oot tää Kangasalan, eikö Hervannan Silvennoinen, eli miten se meni? Niin oli, joo. Hervannan Heikki Silvennoinen. Joo. Mutta täällä nyt ollaan sitten ja täällä on tämmöiset kamerajärjestelyt tällä kertaa. Vähän taas erilaiset järjestelyt. Joo. Mutta demoja vaan, niin nämä on demoja. Joo, ei ole niin justiinsa. Joo. Mutta tosiaan, mitäs Pekka, mitä kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu. Kurssit jatkuu vielä ja vielä ensi viikolla, viimeinen viikko. Viimeinen viikko? Joo. Että nyt sitten se mukaan loppuu sitten, kun joka jaksossa tämä on kurssia ja sitten nyt se sitten ei ole enää, niin mitä me sitten näen? Mitä sä sitten sanot tähän alkuun? Mitään varmaan. Mitä sä kerrot sitten? Ei mitään. Sä oot vähän ymmärrän. Kiitos. Niin. Niin on. Joo, viimeinen kurssiviikko siis on ensi viikolla ja ei siitä sen enempää. Onko hyvin mennyt? Kyllä ainakin tähän asti. Että. Se on pääasia. Ja ollut mieleistä. Joo, kyllä on kovasti sorvin ääressä oltu. Että onko jyrsitty? Ei ole kyllä nyt jyrsitty, että se oli silloin joskus. Joo, ei tykkää. Niin, Joona on nyt hyvin pettynyt. Ai, pitäisi sorvia. Sorvia ja jyrsiä ei jättä. Voi. Se oli silloin joskus sen kurssin alussa, me jyrsittiin kyllä. Että. Kyllä se on paras sana alussa, jyrsiä. Kyllä. Joo. Ja mitäs muuta? Ei muuta. Olen ruvennut uintia harrastamaan taas tai käymään uimassa. Että. Hyvä. All right. Olet puhunut siitä aikaisemminkin, et kyllä kästissä, mutta niin kuin muuten, että sä oot uinut. Joo. Kova äijä uimaa. Mm. Joo, olen sitä harrastanut pienen, että. Joo. Kovasti. Mutta olit sä silloin kerran, mä olin Ylen keikalla kuvaamassa Kalevan uimahallissa ja jätkä tuli sinne spiirat jalassa. Morjens. Joo, se oli, mä jotain Snapchatissa katsoin, jaha, sä oot siellä töissä. Täytyy vähän, mä olin justiinsa menossa uimaan kanssa niin, vetää. Sulla siis ei ollut yli saunassa puhelinta mukana. Katsotaan Snapchatti. Joo. Mene vuoriesta. Joo ei, mutta mä olin just niinku parkkipaikalla siinä. Mä olin just tullut ja katoin ihan muuta vaan Snapchattia. Jaa, kato, Joona on töissä. No niin. Menepä morjesta. Kyllä sä siellä jossain kuvassakin varmaan näyt siellä taustalla. Hyvä. Voidaan käyttää jossain myöhemmässä jaksossa. Ei kun. Joo. Siellä taisi olla jotain näitä ihan niin kuin hyviä uimareita, ihan maailmanluokka suomalaisia siis, mutta siellä oli joku se oli brittiläinen valmentaja silloin, niin vähän kuvituskuvassa siinä olympialaisiin valmistautumassa. Joo. Niin, Pekka vetää siellä vähän rintaa ja selkeä. Ja kyllä. Heti pääsi joukkueeseen. Joo, heti pääsi. Perhosta ja mitä näitä? No niitä, just niitä. Mä oon siis oikein ollut uintijoukkueessa, semmoisessa kilpajoukkueessa pienenä harrastin ja
Näin. Mm. Okei, mitaleitakin saanut. Oho. SM-tason voittaja. Niin, SM, niin joo, kyllä. Mm. Suomen mestari. Täällä on Suomen mestari studiossa. Niin, hyvät miettikää. Naista herrat. No, kautta. Pienet sille. Ne. No, pari pientä. Mitalia tuo. Mutta nyt ihan vaan semmoisella harrastuspohjalla. Joo, ihan yleiskuntoa tässä. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen uuden vuoden lupaus, että vähän nostetaan kuntoa, mutta katsotaan nyt, miten tässä jaksaa. Joo, joo. Ei, toi on hieno homma just, ja toi on tuo niin kokonaisvaltaista niin kuin, kuntoilua, just toi uiminen, kun siinä nyt sitten koko kroppa on liikkeessä ja tälleen. Joo, se on kyllä. Ja se mä muutenkin ihan tykkään kyllä uimisesta sillä lailla. Niin just. On sitä. Joo, se on kyllä hyvää urheilua. Koko pienen ikänsä harrastanut niin. Mm. Joo. Homma, kun itsekin on aika harvoin kyllä tullut ne aikuisia käytyä niin kuin uimahallissa uimassa, mutta huomaa, että se on tosi hyvää liikuntaa, tekee niskoille hyvää artia. Joo, se huomaa myös, kun jo pitkään aikaa, niin se on täältä... Raskasta, helvetin niin. Raskasta. Joo. Jotenkin käsivoimat mullakin niin huonot aina, että ei. Siinä voi käyttää jalkojakin sitten. Ai saatana. Ei tarvii vaan. Mulla vaan jalat silleen ihan pohjassa. Pohjassa, joo. Ei olisi, mä menin käsipohjaan vaan. Joo, joo, joo. Vasten altaassa. Aivan, aivan. Joo. Mutta hei, mitäs Joona? Ei mulle varmaan mitään. En ole uinut kauheasti, mutta mä oon luistelemassa käynyt. No niin, sekin on. Joo, sekin on vähän jotain. Vähän ulkojäällä. Se on ollut ihan kivaa. Eilen kyllä oli aika monen lumisade tuossa, että joo. Oli vähän jäät tuolla lumessa, mutta luisteleminen on kyllä oikein kivaa. Olisi vaikka joku semmoinen porukka, joku, minkä kanssa voisi mennä niinku luistelemaan, niinku pelaamaan vähän höntsää vähän lätkää, niin se voisi olla ihan hauskaa. Joo. Joo, ei, muuten töitä on tässä nyt painettu sitten ja... Aika rauhallista nyt on ollut silleen alkuvuosi, että ihan mukavan rauhallista, että semmoista niin kuin normityötahtia on ollut nyt tässä, että se on ollut ihan jees. Että teillä on semmoisia hiljaisiakin hetkiä, että ei ole aina sitä, että niin odotetaan seuraavaa kautta sitten, että, ja se on taas kauhean kiireistä ja näin, ja sitten kaikki on rästissä ja tämmöistä. Tai en mä tiedä, voiko teillä olla rästissä asiat hirveästi, en tiedä. No joo, voihan totta kai olla, mutta nyt on ollut ihan semmoinen niin kuin mukava työtahti, että ihan saanut ihan rauhassakin sitten tehdä silleen vähän ehkä laadukkaammin, ettei tarvitse aina tehdä silleen pasurilla ja heittää jotain sinne vaan shoshe. Niin, silleen, että rampen naama punaiseksi ja nurmikko vihreäksi, miten se oli. Se oli tämä Pekan neuvo silloin. Kyllä. Jos kuulijat muistaa, niin kyllähän sä kerroit sen silloin tässä kästissä. Kyllä, varmasti. Joo. Oliko se viime kästissä? Eiku, vai koska? Jossain, joskus sä kerroit, joo. Taisin kertoa. Niin, Pekan näitä isällisiä neuvoja, että kuinka tehdä värimäärittelyä mainosvideoon, missä esiintyy Raipen. Raipen naama punaiseksi. Ja nurmikko vihreäksi. Se on. Ei siinä haltu, okei, mä teen silleen. Tottelin vaan. Että. Ei, Pekka on hieno johtaja kyllä, se on niin semmoinen suora. Joo, suora se on vähän johtaja-ainesta. Oi, se siinä jo. Olisiko Pekka joku yritysjohtaja nyt? Joka käy välillä vähän uimassa ja rokkaamassa. Niin, se ei koskaan työpaikan saa ennen. Mä oon uimassa tässä. Joo. Sikarin suussa sinne. Siitä pitäisi meillä joku sketsi tehdä. Mm. Mitä sanottu sulle kuuluu? Ei, mulle kuuluu ihan hyvää, että töitä ja tämmöistä, niin ei siitä sen enempää. Auto on kunnossa ja... En tiedä siitäkään, mutta tota noin niin... Tai nyt meillä korjaa se saattaa. Niinpä. Tota noin niin, pitäisi saada tämä podcasti nyt käyntiin, tota noin niin, meidän olisi jotain röllistä vissiin puhetta tai... Joo, taas on puhuttu varmaan 10 minuuttia pelkkää paskaa. Ei se mitään, ei se mitään. Ei se mitään. Paskat täytyy aina puhua. Pyykki. No niin. Ei, kun näähän näissä kiinnostaa. Että niin, aina tässä kohtaa loppuu se, että kaikki lopettaa katselun. Jep. Aina nyt ne puhastaa saatana niin. Muusta aiheesta. Niin. Niin. Mä haluan kuulla, miten Pekan noi, mitä ne on nämä tuolla kurssit menee ja Liido, muuta. Nämä vaan kiinnostaa. Päin pörsit. Nyt kun lopetatte sen katselun kuitenkin täällä YouTuben puolella, niin voitte kuunnella äänellä sitten tämän lopun. iTunesista, SoundCloudista, Kieku sieltä löytyy äänellä tämä, niin ei tarvitse katsoa tätä kuvaa koko ajan.
Kyllä, että voi ihan sitten ilman kuunnella juutta, vaikka kiitos, kun on, käy lenkillä tai, no uimassa ei varmaan oikein pysty, kun sä oot siellä uimassa, mutta ellei sitä on tosi. On jotain vedenpitäviä vedenpitäviä kuulokkeita. Niin, ja sitten saa pistettyä sen soittimen sitten, tai no kännykkänyt varmaan, niin sitten. Niin johonkin, varmaan sen sekin saa johonkin käteen ja jonkun vedenpitävän niin kotelun sille. Ja, joo. Niin, okay. Tai sitten jos Bluetooth ottaa pukkarista asti, niin, niin siitä sitten vaan. Tai laiturille sitten kesäaika. Niin on. Huudattaa sieltä. Kyllä. Sieltä kuuluu Dorkakästi. Niin on. Kertokaa, missä olette kuunnelleet Dorkakästiä. Ootteko bussissa tai junassa tai. Nyt tuli vielä yksi sketsi, mutta ei siinä se panomiesketsi. Niin, niin. Tämä oli ihan tahoton väite. Joo. Bussissa tai junassa. On. Bussissa ja junassa. No niin, nyt naurataan kummeleita sitten loppuun. Sieltä se tuli, pakko se oli tullakaan tähänkin. Joo, ei, totta kai. Niin oltiin me tosiaan se, mitä vartti tässä sitten ilman kummelia. Niin. No niin. Veneessä, puussa. Joo. Lentokoneessa. No niin, aiheeseen kiitos. Rölli. Mitä? Mites rölli? Mitä rölli, niin? Mitä se teillä? Katsotteko pienenä? Joo. Kyllä. Kyllä. Oliko se lempi lastenohjelma, Pekka? No en mä voi sanoa, että lempi lastenohjelma, mutta meni ainakin sinne toppitoisen joukkoon. Oliko sulla jotain kärke, ihan lempi lastenohjelmaa pienenä lapsena, isona lapsena? No en mä oikeastaan, kun meillä oli aika paljon nauhoitettu niin kuin VHS-kasetelle noita lastenohjelmia, oli näitä. Mm. Mikä tämä Alfred Jodokus Quack? Joo, Alfred J. Quack. Alfred J. Quack. Minä pampin. Mitäs kaikkea muuta? No, niin joo, teinikäs muuta niin ja kilpikonnat ja mitä kaikkea näitä. Se oli 90-luvun alussa lapsille kova juttu. Kun se rölli, kun se tuli silloin, kun oltiin lapsia, niin Pikkukakkoselta ja kun ei niin kauheasti sitä Pikkukakkostakaan aina muistanut tai viitinyt tai jaksanut katsella, että sekin on aina sitten, että ei ihan kaikkia röllijaksojakaan ole tullut nähtyäkään. Jumalista. Juu, en ole mäkään varmaan kaikkea kyllä nähnyt. Silloin aina kun muistia ei ollut sitten, tai jos oli telkkarin ääressä, niin sitten katso. Kyllä. Jotenkin tuntuu, että se oli Pikkukakkonen, oliko se tullut aina joskus silleen 6 aikaa? Vai 5? 5-6. Olisiko 5 tullut? Joo. Tuli jonkun 5 uutisten jälkeen, vai onko semmoisia, en mä tiedä, mutta silloin, mutta sitten 5 aikaa muistaakseni, mutta saattaisi olla 6. Joo. Onko se semmoinen tunnin ohjelma? En, varmaan. Varmaan niin. Varmaan joo. Niin kyllä sitten tuli katsottua pienenä Pikkukakkosta, mutta aika paljon sitä tuli varsinkin joskus kesällä. Niin sitten oli aika paljon ulkona sitten vaan, että jotenkin se oli ehkä semmoinen aika, että oli sitten jossain pihalla jotenkin siihen aikaan. Että oli jo tultu ehkä koulusta tai tarhasta ja oli jo syöty ja sitten ehkä me voitiin olla jo mennä nyt pihalle, mutta ehkä talvella enemmän sitten jäätiin sitä tapittamaan. Kyllä joo. Mä rupesin miettimään, että tuliko Pikkukakkosta taas kesällä silleen, että sitten kun kesälomat alkoi, niin sitten on ollut onko se sitten kesätauollakin sitten. Jonkun näköisellä sitten, että sitten kun koulut alkaa, niin sitten alkaa taas Pikkukakkonen ehkä mahdollisesti. Joo. Kyllä itsekin tuli katsottua sitä, kyllä mut pistettiin siihen ja kattelee ihan pienestä pitäen sitä Pikkukakkosta, että kyllähän se semmoinen ohjelma olikin, että se oli tehty, että sitten siinä sitten sitä voi sitten ihan perheen pienimmäkin katsoa ja näin. Jep. Mitä nyt välillä vähän tekstityksiä siellä jotain, että tässä on ruumis, nyt se haudataan. Näettekö sen? En ole nähnyt. Siitä oli se joku, että siellä oli pärähtänyt tekstityksiä jostain muusta ohjelmasta nyt tässä Pikkukakkosen aikana. Joskus 1,5 vuotta varmaan aikaa siitä jo.
Niin siis siellä on jonkun ohjelman tekstitykset tullut siihen, niin siinä oli sitten niin kuin hyviä otettu semmoisia screenshotteja siitä ohjelmasta, kun se on jo, mä en muistanut ihan tarkkaan, miten se meni, mutta jotain, että tässä on jotenkin ruumis, ja sitten sitä, että sen voi haudata. Tällaista jotain. Ihan hyvä, ihan hyvä. Joo, hyvä. Siis toihan on hassua, kun sitten silloin tuossa iltapäivällä tulee näitä perhana murhamysteeriohjelmia ykköseltä sitten ja tämmöistä, niin tulossa ollaan jossain Englannin maaseudulla ja sitten siellä tapahtuu kauheuksia. Niin kuin, että... No just varmaan kun tämmöisen ohjelman, niin, kuin, niin heti perään pikku kakkonen, jee jee. Ja onhan se nykyään ollaan niin pahoillaan muutenkin kaikesta, että tai tuntuu, että niin kuin ennen silloin, kun me ollaan oltu pieniä, niin ei ole varmaan sitten, en tiedä, onko ollut lastenohjelmat rankempia, mutta ei ole, nykyään niin pahoitetaan mielikin sitten niistä ja vanhemmat on niin tarkkoja, että ei saa nyt olla mitään väkivaltaa yhtään ja vanhoissa väiskivemmöissä ääressä vetää sikaria siellä ja niin. Kaikenlaista. Vähän ja on, haukutaan natseja. Ja on tuommoista cartoon violence, piirrettyä väkivaltaa. Yes. Joo, mä muistan, kyllä äiti siitä sanoi jossain vaiheessa, mä muistan sitten, että kun oli jotain, oli jollain nelos-vitosluokalla, kun oli jo koko lapsuuden katsonut niitä. Mm. Mä katsoin tosi paljon niitä kaikkia, just näitä väiskiä ja kielikoukojotteja ja näitä. Ja niitä tuli maikkarilla Huomenta Suomessa aamulla. Tai Huomenta Suomen jossain siinä yhteydessä aamuisin tuli aina joku kielikoukojotti. Ja sitten mulla oli myös sellainen VHS, kun Setäni Heikki Vainio, terveisiä taas mainitaan. Niin se oli nauhoittanut niitä aamuisin ja sitten sillä oli semmoinen kunnon kokoelma niitä jossain nauhalla, niin mulla lainasin sitä ja aina kattelin. Siinä oli hirveästi keljukoukojotteja. Joo. Niin onhan se, mun äiti tosiaan sanoi sitä joskus, että kauhean väkivaltaisia. Kyllähän ne on silleen. Ei sitä silloin aatelusta ollenkaan. Kaikki Tom ja Jerryt ja näin, niin nehän on tosi. Minäkin katoin näitä jotain jaksoja, kun oli tuolla, olisiko ollut HBO jossain lapsiosastolla tai jotain, oliko se Netflixin, no en muista, mutta kuitenkin. Niin siellä oli Tom ja Jerry jotain muutama kymmenen jakso, niin sitten helvetin väkivaltaisia. Se ei ole niinku yhtään, jossa Simpsoneissa on se Itchy and Scratchy Show, joo. Niin niin se ei ole yhtään liioteltu sitä, ehkä vähän, niin, mutta... Niin se on vähän niin kuin parodiaa sitten niistä. Joo, niin nimenomaan, mutta niin kuin, tosi väkivaltaisia. Kyllä, kyllä, on ne. Ja ne on hassu, kun ne on sieltä 30-40-luvulta nämä Looney Tunesit ja niin. Näin, ainakin osa. Kyllä. Niin sitten se on hassu, kun siellä silloin joskus kauan sitten, monta kymmentä vuotta sitten katseltiin jossain elokuvateatterissa sitten näitä ja oli kovia juttuja. Niin. Kyllä, mutta kyllähän Prätkähiiressäkin sanottiin Delta. Niin sanottiin, että kyllä muutenkin näissä oli kaikennäköisiä. Joku parhaat letkautukset tuolla YouTubessa on joku semmoinen kokoelma niistä kaikista Prätkähiirien tämmöisiä, mitä nyt siellä on tullut sanottua sitten vähän ylimääräistä. All right. Prätkähiiret oli kyllä yksi ihan lemppari kanssa. Joo, oli. Niitäkin, ne kun saisi ne alkuperäiset jostain, ne olisi kyllä kova. Kun ei niitä kaikkia todellakaan ei tullut nähtyä, mutta kyllä niitä oli nauhoitettu tuolta televisiosta sitten kasetille. Mites tuo rölli? Aivan, niin. Palataanko me aiheeseen? Anton tykkäsi röllistä. Joo. Kyllä mekin tykättiin. Kyllä, kyllä. Mäkin tykkäsin tosi paljon. Kyllä. Joo. En mä tiedä siis, mikä siinä sitten on. Että silloin pienenä, niin kyllä se taisi silloinkin olla Muumien lisäksi niin kuin semmoinen, mitä nyt tuli kaikista niitä vahdattua. Ja no joku Pelle Hermanni ehkä oli kans sitten. Että joo. Se oli kans tosi. Joo. Jokut sanoi hirveästi, että niin pelkäs Pelle Hermanni ja rölliäkin jokut pelkäs tosi paljon. Joo. Että onhan se aina, kun sitten on joku esittämässä jotain tuommoista värikästä hahmoa, niin. Sitten se on aina vähän... Jännää. Se on jännä, joo. Ja sitten sehän oli, että just kun se oli, tai siis lasten mielestä pelottava se rölli, niin sehän pikkukakkonenhan hyllytettiin, tai se rölli hyllytettiin siitä ohjelmasta, että vähäksi aikaa. Mutta sitten ne sai jotenkin se keploteltua, että kyllä tätä nyt olisi ihan kiva esittää, että ei tämä nyt niin pelottava ole, että olisiko mitenkään mahdollista, että voisitte jatkaa tämän ohjelman esittämistä. Ja kyllä ne sitten varmaan jonkun suostuttelun jälkeen saivat sen taas. Mm.
Tässä se on jatkumaan. Aika, niin, jatkuu, että se on aika jännä, että kai sitä sitten jotkut lapset sitten pelkäsivät, että tämä on aivan hirveä, mikä toi tuommoinen. No voihan se olla joo. Vaikea nyt silleen sanoa, kun en mä koskaan niin rölliä pelännyt sitä hahmoa ja näin. Että oli siinä jo semmoisia jaksoja, mitkä oli aivan hirveitä. Mutta että mitä oli jotain hirveitä jaksoja? Siinä oli semmoinen jakso, missä se puhuu, Rölli puhui jostain mielikuvitusolennoista, niin kuin oman mielikuvituksen noista, pitäisi nyt tekee semmoisia pelottavia juttuja. Niin. Niistä siinä lopussa, se on siinä laiturilla ja se puhuu siinä sitten, että semmoinen se mielikuvitusmörön saa kyllä helposti mieleensä, kun rupeaa oikein miettimään ja on pimeässä istuu ja oikein miettii, mikä hirveys siellä pimeydessä odottaa, niin sitten sen taakse tulee niinku hiipii sitten siinä laituriin pitkin niinku silleen siihen kuvaan silleen hitaasti semmoinen musta möykky. Joku tyyppi, jolla on semmoinen varmaan joku musta kaapu vaan sen, niinku sen yllä. Semmoinen, se on mun mielestä se oli aika lyhytkin vielä, en mä nyt ihan muista, mutta kuitenkin niin. Se, miten se tulee siihen kuvaan, se on se, no, kuva sen pimeässä tai sitten hämärretty vaan sitä kuvaa pirusti, mutta kuitenkin niin hämärä kuva ja sitten se tulee sen röllin taakse sitten vähän sitten ja sitten se jossain vaiheessa huomaa sen, no siinä se nyt on ja näin, niin sitten, sitten se on nykyään se on niinku hauska kohtaa se tälleen, mutta en mä muista, että muuhun se koski tosi paljon silleen, kun mä muutenkin pelkään, on pelännyt pimeätä ja pelkään vieläkin jollain tasolla niin kuin pimeätä, mä en tykkää pimeästä, niin sitten tommonen, niin kuin, että joku hiipii taakse ja silleen ihan kauheeta. Joo, mä jotenkin muistan ton harmaasti, mutta tosiaan on siitä aikaa, kun nähnyt noita röllijaksoja, mutta sun pitää näyttää niitä. Joo, paljon niitä on, niitä jaksoja. Jaksoja Antonin oli Antonin faktavartti. Niin, no en mä nyt ihan tarkalleen muista, mutta olisiko niitä nyt ollut jotain 50, onko olikohan niinkään monta, ehkä 40 tai jotain. Mä teen pienen faktatarkastuksen, mutta muistatteko te itse mitään esimerkiksi tommosia tosi pelottavia, mikä olisi teitä silleen vaikka vieläkin, jos te näette jonkun esimerkiksi muumien mörön tai jotain, niin se vieläkin nostaa niin kuin, kyllä. Niskakarvat pystyy ja tämmöistä, onko teillä tämmöisiä? No onko se Pekalla muumien mörkö? Kyllä. Joo. No kun mä muistan vähän kanssa, että se mörkö joskus pelotti jo. Mä muistan, mä olin mun kaverin luona silloin ihan naapurissa asu. Niin siellä näin ensimmäisen kerran mörön. Niin muistan vieläkin se, kun näin sen. Kyllä se vähän pelotti jo. Mutta sitten oikeasti kans toi The joulukalenteri, se näsäjä, kun se loppumusiikki, kun se kävelee sitä kameraa kohti, niin se on ihan on mennyt kanalihalle vieläkin, kun katteltiin tuossa sitä, niin se on pelottava. Ei tule muuta mieleen nyt. Joo, no ei itselläkään nyt sitten justiinsa mörön ja sitten tämän just jutun röllijakson lisäksi tuu muuta mieleen. Tosin ne on semmosia, mitkä mä oon sitten nähnyt myös sitten, niin kuin sitten nyt tässä lähivuosina sitten, että minä olen sitten tullut mieleen, että on varmaan muitakin ollut sitten ne, mikä on sitten järkyttänyt. Jos ei nyt oteta mukaan jotain semmoisia, esimerkiksi että jos on liian nuorena katsonut kauhuelokuvan tai jotain, jonkun semmoisen elokuvan, mikä jos on, niin kuin ei olisi pitänyt katsoa, niin just joku Robocop ja tämmöistä, niin sitten ei nyt lastenohjelmaa sitten tule mieleen. Kun joku on puhunut siitä, mikä helvetti se nyt oli, oliko joku hirvittävä morso vai mikä se oli se, onko se ohjelma? Joo, niin jokuthan pelkäsi sitä kauheasti. Niin on. Hirvit. Se mun mielestä se on paljon, mun mielestä se morso ei ole yhtään hirvit. Sehän on oikeastaan aika hauska hahmo, niin. Mun mielestä se morso on. Se on en mä tiedä, siis, ja itse asiassa en mä rölliä hahmona pelännyt yhtään. Mun mielestä se oli paljon aika hauska hahmo. Siis sillain niin kuin ulkomuodolta tai sillain. Sähän sanoit, että sä pelkästään. Sanoinko? Sanoin. Niin voi olla, että ensireaktio oli. Ensireaktio, niin. Niin. Mutta siis sehän on, siis itse asiassa se rölli ei ole peikko, jos joku on joskus väittänyt näin, että röllihän on ihan oma lajinsa. Joo, näin tämän lahmon luoja ja esittäjä Alo Tuppurainen sanonut, että se on rölli. Niin. Se ei ole niin sanottu peikko, se on rölli, ihan oma. Röllipeikko. Niin, vaikka joku on röllipeikko jossain sanonut. Muumipeikko.
No muumipeikko on muumipeikko. No sekö on peikko sitten? En minä tiedä. Peikko kuin peikko. Muumin troll. Eikö muumi peikko, se on muumi. Eikö se niin? Niin. Mutta eikö se troll niin kuin muumin trollen ruotsiksi? Niin, no se on taas sitten... Minä tiedän. Mietin nyt, kun muumimamma on syntynyt, niin sitä on, onko se sitten se annettu nimi muumimamma vai onko se sitten titteli enemmän? Niin. Tai niin, mä en tiedä, se on vissi vaan sitten siitä suomennoksesta se on vaan se muumipeikko, että niin. Muutähän se on vaan muumit. Onko ne ainoat muumit, mitä on niinku olemassakaan universumissa? Itse pitäisi lukea ne kirjat, niin sitten osaa sanoa. Mä sitä ensimmäistä kirjaa, mikä hitto se oli, toi suuri tuhotulva, vaan mikä se oli. Niin sitten. Kyllä sitten semmoisen käsityksen saisi, että muumeja on enemmän kuin nämä, onko se nyt kolme vai... Niin kuin ne on niiskuja sitten, ne toiset, niin, ei ne niin, ole muumeja, kun ne on niiskuja. Niin. Onko ne sitten muumeja? No, mutta ehkä meillä on katsoja ja kuuntelija siellä, joku muumitietäjä, niin hän voi kertoa sitten. Kyllä. Toivotaan nyt. Miten, tästäkään kommenttia. Miten Tuve on sanonut? Niin kuin muumipeikkokin, niin se on se the muumipeikko. Toista ei tule. Niin. Saatana. Niin, siis meinaat, että jos nyt tehtäisiin joku toinen muumipeikko, tai siis tämmöinen niin. Sarja, missä olisi muumia, sitten se olisi tälleen vai? Niin. Niin esimerkiksi. Niin, no me ollaan nyt puhuttu tästä, mutta entäs sitten, vaikka nyt ihan näin mielen muistutukseksi, niin nämä uudet duppaukset, oletteko te niitä katsellut, muumiduppauksia? Ei. Ihan vähän, mutta ei hirveästi. Jonkun yhden jakson mä katsoin. Hei, joulun aattona tuli telkkarista. Mm. Silloin katsoin puolikkaan jakso. Mm. Miksi lopetit? Ei, oli muuta tekemistä. Joo, että ei ollut siksi, että se olisi ollut niin kammottavaa tai jotain, että sillä, että lapsuus menee pilalle. No oli se siis vähän semmoinen, että ei jaksanut muutenkaan katsoa. Mm. Noilla äänillä perkele. Niin, onhan se omituista katsoa sitä, koska siis se on niin, no niin jäänyt mieleen sitten, miten ne on esitetty. Ja mun mielestä ne osa niistä esittäjistä siinä, jotka on nyt tässä uudessa, niin ne ei ole niin todellakaan samalla tasolla, mitä... Mm. On siinä alkuperäisessä. Muumipappaa kuulostaa tosi laimeelta tässä uudessa. Mm, niin kuulostaa. Kyllä, samaa mieltä. Niin. Siitä puuttuu se viisaus ja semmoinen kokemus siitä äänestä. Mm, ja semmoinen, vähän semmoinen hassu. Niin, vähän semmoinen, joo, vähän semmoinen pappamainen. Joo. Just näin. Se puuttuu siitä jotenkin. Mitähän sekin kohta, se on varmaan vaan, jaha, niin kuin ei. Tai, no niin. Niin. Ei. En tiedä. Mä kuuntelin, katsoin tuolta YouTubesta löytyi näitä brittien versioita Muumilaakson tarinoista. Niin ne oli tosi jänniä katsoa. Okei. Okay. Ja siinä se muumipoppa kuulosti kyllä tosi paljon samalta, mikä tämä nyt tämä uusi suomalainen on. Niin okay. Mä en tiedä, onko ne vähän ottanut siitä sitten mallia, että enemmän ehkä mahdollisesti. Niin joo. Joo, okei, okei. Että ei ole halunnut matkia sitten niin tätä sitten tai imitoida näitä, mitä 90-luvun muumeja. Niin, niin. Olisi kiva tietää, kuinka paljon, niillä on varmaan aika paljon vapauksiakin jossain tietyissä duppauksissa, mutta olisi kiva tietää, kuinka paljon ja kuinka paljon se on kiinni siitä näyttelijästä ja siitä ohjaajasta, kun niissähän kuitenkin on ohjaajakin niissä duppauksissa. Mm. Jonkun pitää ohjata niitä näyttelijöitä, että totta minkälaista kai. Se haluaa, se ohjaaja. Olisi kiva tietää, kuinka paljon niillä on vapauksia, niin kuin. Jossain Disneyn, onko nykyään jotenkin paljon rajatumpaa kuin ennen vai toisinpäin vai... Niin aivan. Että pitääkö se kuulostaa aina aivan täysin samalta ja varmasti on tosi niin kuin tarkat, varsinkin joku Disney, niin siellä tulee niin kuin, ja Disneyllä pitää hyväksyttää ja kaikenlaista. Mm. Ehdottomasti. Hei, tuli Disneystä mieleen, anteeksi, Disneystä tuli mieleen, että katoin sen... Live action, Kaunotar ja hirviö, kun sä puhuit sitten, että sä näit sen jollain lennolla vissiin, vai miten se oli? Joo, niin joo, oli. Niin, joo. Se oli yllättävän hyvä. Joo, hyvä. Kun sä sanot kanssa, että sä tykkäsit. Juu, ihan, siis just silleen niin kuin odotin huonompaa, mutta oli ihan. Just näin. Kyllä. Onko Pekka nähnyt näitä, mitä nyt on tullut näitä uusia versioita näistä Disney-klassikoista, kun sitten on ihan näyttelijät näyttelemässä näitä? En ole nähnyt. Et ole nähnyt. Sä mitä tommosia kattele? Ei se. Kunnon animaatio pitää. Niin. Kunnon porno pitää. Jaha, no niin. Niin. Mut niin, rallijaksoja on tehty yhteensä 55 jaksoa, viisi tuotantokautta. Et en tiedä, en tuosta viidestä tuotantokaudesta sitten tiedä, kuinka
tarkka se on, mutta kuitenkin. Joo, niin. 55 jaksoa. Varmaan niin, niin tarkkoja Suomessakaan ja niin. Ennen varsinkin, niin on vaikka FVK-tuokkari tuossa. Niin nimenomaan. Että kyllähän niissä näkee niissä jaksoissa, just siinä varsinkin siinä Röllin asussa ja näissä maskeerauksessa, joo, niin eroja. Että vähän siitä voi katsoa, että okei, nyt ollaan tässä ajassa ja tälleen. Joo, mä muistan, se muuttui tosi paljon. Mä olin, että mitä vittua. Ja sitten oli se, kun se Rölli muutti. Se oli kanssa uusi season. Mä muistan ne mainokset telkkarista, kun tuli ihan Rölli muuttaa. Ja sitten oli, että nyt alkaa uusi kausi. Silloin se oli vähän niin kuin jotenkin huomasi sen, että nyt on uusi kausi. Kyllä, sitten oli siinä eri talossa oli isommassa. Joo, sä puhuikin siitä, että ne joutui sitten lähteen, kun se oli niin pahassa kunnossa ja muutenkin siinä sitten se. Joo, niin taisi olla, joo. Alue, jossain haastattelussa taisi sanoa, joo. Ja varmaan vähän sitäkin, että ihmiset sitten niin paljon rupesi tietämään, missä se alkuperäinen Röllin tölli oli ja se Röllimetsä, se oli siellä Luopioisissa. Mm. Siellä rupesi niin paljon ihmisiä, niin kuin meidänkin perhe. Käytiin niin, siellä vaan. Mä oon niin kateellinen, voi perkele, mä niin haluaisin päästä. Mä oon niin tämmönen niin kaupungiluistattu, mä oon ollut niin paljon kaupungissa jo, no niin. Niin tota, en mä tiedä uskallanko mä mennä mettään enää, mutta niin. Olisi kyllä kiva käydä siinä Sammakkolammen rannalla niin. Ja silleen. Voisi muuten käydä siinä, miksei käytäisi. Mm, voidaan käydä joskus siinä. Eihän siellä nyt enää varmaan mitään ole, mutta... Ei, en mä usko joo, että sieltä pitää mennä rupeaa tekemään arkeologinen toi niin, joku, alue siihen joo, ja rupeaa niin, kaivaa. Ja sitten joo. Sieltä löytyy joku pieni palanen jostain hännästä ja karvaa. Oi, karvaa, no, niin. Joo. Mutta olisi se kuitenkin se landscape, eihän se muutu miksikään vuosien niin, varrella. Niin. Niin, toivottavasti ei. Niin. Eli siinä on joku vitun kerrostalo tullut siihen yhtäkkiä. Niin, ja voihan se olla tietysti jonkun vaikka mökki siinä nykyään tai jotain, en tiedä. Mennään sinne vaan. Mennään sinne. Niin. En muista sitä, että miten se niinku oli, kenen maita se on tai niin. Kai se jonkun maan pitää olla tai eiköhän, että ne on saanut rakentaa sitten sen mökiin. Niin, aivan tietysti. Voi piru. Allu Tuppurainen asuu siellä. Se on mökki siellä. Siis mä en tiedä, missä päin se nyt asuu, mutta joo. Pirkkalassa asuu. Pirkkalassa? Joo. No. Joo, kyllä se edelleen on aktiivisena, että se näytteli, toi äiti oli katsomassa jotain sen teatteriesitystä, missä se oli näyttelemässä. Niin. Okei. Okay. Mm, ihan kiva. Okay. Kiva homma, kun edelleen näyttelee ja sitten saa muitakin rooleja, että ei nyt ole pelkkä röllipeikko, ei ole röllinä vaan. Kyllä. Entäs, mitä sitten noita elokuvia, röllielokuvia, niin mitä niistä muistatte ja oletteko kattonut? Paljonko niistä? Joo. Joo. Siitä oli myös semmoinen, muuten tuli mieleen, että joskus pienenä, kun mentiin kattoon tätä Rölliä, onko se Hirmuisia kertomuksia? Joo, se ensimmäinen. Ensimmäinen elokuva. Mentiin Kangasalla kattoo Pirtille, se on semmoinen pirtti. Siellä näytettiin elokuvia ennen, ei varmaan enää näytetä. Siellä on kaikkia tanssiaisia ja kaikkea siellä tapahtumia. Niin, niin. Niin, siellä oli joku, olin aika pieni silloin. Mitähän mä olisin ollut, 5 varmaan, ehkä tai jotain, niin mentiin kattoon ja alkoi siinä ison röllin kohdalla sitten itkettää niin paljon, että piti lähteä pois sieltä sitten. No itse asiassa joo, sen mä muistan, se oli kyllä pelottava, mutta joo. Kyllä se, niin kun se oli niin alussa sitä elokuvaa vielä, niin sitten oli sit, niin kun, siinä heti nousi semmoinen ahdistus päälle, kun pelkästään se elokuva lähtee, se sininen tausta siinä, alkutekstit ja tälleen ja joo. Niin, näin, niin se iso rooli oli siinä elokuvassa varsinkin pelottava. Mm. Kyllä. Uhkaavaksi tehty. Pekalla muistoja tästä ekasta Rölli-elokuvasta. Mä oon joskus nähnyt sen vaan jo telkkarista joskus. Roskan heittäjiä ja Risto Kaskilahti siellä pyörii. Joo, se oli aika hieno. Roska Kaskilahti. Roskalahti Kaskilahti. Sekin on mahtava tietty kyllä. Joo, veti hienon roolin siinä. Että. Kyllä. Mikä mä jään? Niin siis, joo. Ihan hieno elokuva oli, että tykkäsin kyllä kovasti, vaikka telkkarista sen katsoinkin. Niin, joskus se tuli. Tässä. Niitä tuli tässä jouluna tuli nyt noita leffoja. Joo, mutta ei tullut aikaa. Just tätä leffaa. Tätä ei tainnut tulla, että ei. Tuli näitä vähän uudempi. Mm. Joo, se animaatioleffa tuli ja sitten varmaan saa taas puhua sitä Metsähengestä ja tälleen. Joo, sen katoin nyt tässä ja sitten katoin sen. Yhden, oliko se Kultainen avain nyt? Joo, varmaankin sitten. Sen katoin, se toisiksi uusin, kun se nyt oli sitten. Joo. Mm. Se Rölli on vanhana. Ja... Toisiksi vanhin oli tämä Rölli ja Metsähenki. Eikö niin? Ei, kun tässä oli vielä uudempi tässä se tosiaan se
kaikkien salaisuus, vaan mikähän tämä nyt oli tämä yksi uusin röllielokuva, mikä tuli vuosi vai kaksi sitten. Mennään niin kuin, eka oli tämä hirmusikertomu, mikä sitten oli Metsähenki. Joo. Ah niin, siis joo, siis olisi vanhin, joo, joo Metsähenki olisi vanhin, että se oli sitten tuli tuossa 2000, olisiko tullut sitten vai 2001. Se me ollaan kaikki nähty, eikö niin? Joo, sen mä oon oikein oikea elokuvissa. Alla kunta mon. Joo, mäkin kävin teatterissa katsomassa. Mäkin kävin kyllä. Mm. Ja se oli joskus jossain väitettiin, että se oli kallein suomalainen elokuva kai joskus mukaan. Saat olla jossain niin kuin määrin tai jossain näin. Jossain määrin, niin joo. mutta siis ei, kyllähän se oli kaiken näköistä siihen ruutuun pistetty, tehty kyliä ja kaikilla oli kaiken näköisiä maskeerauksia ja kaikilla jonkunnäköinen asu päällä ja näin. Jep, niiden takia se varmasti oli kyllä. Mm. Ja Tuppurainen otti siitä varmaan sitä. Niitä. Otti leijonan osan siitä. Puolet. joo, joo. Ja se oli, nämä on minun. No kyllä minä sitten, kun on kautta likaisten varpaatta, niin kyllä minä sitten voin. Niin. Kyllä minä sitten tulen näyttelemään. Mutta ihan tuommoista niinku groundbreakingia, kun tuossa kun ihmisiä on spreijaamassa jotain helvetin ruohikkoa siellä ja jotain sammaleita siellä spreijaamassa, niin onhan se niinku viimeisen päälle. Ja se on kyllä hyvä, se on Peter Frantzen on hyvä siinä ja iso roille Jussi Lampi palaa rooliinsa. Ja. Jep, sekin on niin hassua. Mä oon noita kuuntelin nyt, kun mä en ollut aikaisemmin pienenä näitä Röllin näitä äänilevyjä, äänikasetteja, mitä ne oli silloin, niin missä se alun perin lähti siellä 80-luvulla. Niin, niin siitä se lähti se homma. Juu. Joo. Niin tota, mä en ollut niitä kuullut, niin mä olin vähän sitten, tai okei, okay, joo, kyllä niissäkin oli sitten tuo Jussi Lampi sitten isoröllinä, mutta sitten näissä sarjoissa, niin se tuli kuin ehkä kahdessa jaksossa. Joo. Kun mä jotenkin muistin, että se oli niin paljon, no okei, okay, kukaan muu ei ollut sitä näytellyt sitten, Metsän henkeen asti niin tota, muu kuin Jussi Lampi sitten isoröllia, niin sitten jotenkin vaattelin, että se olisi enemmän siinä niissä jaksoissa, mutta ei se ollut ehkä parissa jaksossa. Toi mun piti kanssa sanoa noi röllikasetit, että niitä kyllä tuli kuunneltua paljon enemmän kuin katsottua sitä ohjelmaa telkkarista. Juu, juu. Ihan sikana. Korvalappustereot. Kuusi täysiä ja niitä biisejä siinä ja niitä sitten. Siellä on nyt niinku semmoista tarinaa oli ja sitten aina biisi siihen. Ja ne oli varmaan vähän niin kuin niitä jaksoja niin kuin ne telkkarissa, mutta ne oli vaan niin kuin äänellä sitten. Joo, vähän muutettuna niin kuin silleen, että ei vähän kertoo sitä silleen siinä, niin että ei tarvii sitten, kun totta se on niin erilaista sitten, kun voi tehdä sitä jaksoa, niin sitten voi vähän sitä tehdä sitten Liido. Erilaiseksi. Näin se on sitten se ulosanti vähän erilaisempaa, mutta tota, joo, ne on kyllä hyviä ja tosiaan se, mitä te nyt tykkäätte siitä Röllin musiikista, näitä biisejä, mitä sillä on ihan läjäpäin. Sehän on hyviä biisejä. Erittäin hyviä biisejä. On. Enemmän hyviä, vähän huonompia. Joo, se on hauska, kun tosiaan käsittääkseni se on niin kuin varsinkin niin kuin sanottanut ne itse ja näin, niin se on ollut tosi paljon siinä tekemässä niitä. Ja sitten se on sen oma hahmo ja näin. Niin varsinkin se, ne äänilevyt, niin ne on aika lailla niin kuin Alu Tuppuraisen juttuja. Joo. Niin toi on mun mielestä niin hienoa, koska mä tykkään siitä hahmosta ja sitten siinä on musiikkia ja niissä on semmoista, niin kuin, no ekoissa nyt on tosi tämmöisiä, no niin muista tuolla sitten, kun ylitetään tie, niin katsotaan vasempaa ja oikeaa ja näin, niin, mutta sitten mennään sitten vähän tämmöiseen luonnonsuojeluhommeliin ja tämmöistä, niin joo, se on kiva, se että vähän keskitytään tämmöiseen, niin se on mun mielestä, mä tykkään tosi paljon ja kun se on niin sen oma juttu, niin mä arvostan tosi paljon, että olisi kiva itsekin, kun pääsisi noin esittämään tuommoista, niin se olisi kyllä hienoa sitten, että niin kuin, tuota, siis, se on niin kuin, mistä tykkäsit siitä, kun se niin kuin tuosta kantaan se julistaa. Niin, se on mun mielestä ihan niin silleen, että vähän kaikille sitten, että heitkö jos nyt vähän, ei heitettäisi niinku paskaa tonne mettään niin ja tämmöistä. Niin, joo. Kyllä. Mua se vähän kyllä särähti nyt, kun mä katsoin tuossa joskus pari vuotta sitten sen ensimmäisen elokuvan Hirmuisia kertomuksia, niin onhan se nyt ihan jumalalta kunnon tommonen ekoleffa. Siinä on niinku ihan sikana sitä viestiä ja tulee niinku niin survataan naamaan, että ei nyt tulkoon roskatko, ja niin kuin, että se meni niin kuin ihan yli mun mielestä jo. Niin kuin, että. Ai jaa. Ja ehkä vähän siinä niissä kaseteissa, ja ehkä siinä ohjelmassa nyt ei niin paljon, mutta. Kyllä siinäkin sitä oli, mutta sitten niin ei ehkä niin sitten tosiaan
Ehkä pikkukakkonen tuli sitten siinä vähän sitten, että ei nyt ihan näin paljon tätä kantaa. Niin, se ei ole välttämättä aina huono, että siinä on joku vähän sanomassa sitten, että ehkä sitten kun sitä ei ole kukaan estämässä, niin sitten se antaa palaa. Ja vähän ehkä semmoinen, että we get it, you vape. we get it, you are green. Joo, eikö mä annan näitä hippien puolella, mä nyt on tämmöinen. Joo. Mut niin silleen, joku jossain niin kuin kommenteissakin sanoi, että joku hippi tuossa keskellä on. Joo. No joo, mutta mä en tiedä, onko se aina niinku lastenohjelmat sitten oikea paikka niinku tolle kauheasti niin, sitten. Niin, se tommoselle, niin kuin, joo, kyllä mä en tiedä, mitä sä olet tommoselle. Mutta saahan niin, olla aina kantaa ja saa, pitää olla opetus lastenohjelmissa. Kyllä, mutta ei saa olla liian julistavaa tai saarnaavaa niin sanotusti, tai semmoista mainostamista, tämmöistä näin. Että kyllä siinä saa olla, siis opetus täytyy olla tietysti, muistakaa lapset, mutta ei ruveta mitenkään, ainakaan lasten ohjelmissa ja tämmöisissä näin, tai ei ainakaan pitäisi mitään hirveätä julistamista, että jumalauta, roskaaminen loppuu siihen, saatana. Meillähän on tämmöinen projektibändi tässä Pekan kanssa, että minkä nimi on Laspekas tai Lapsekas, tai miten haluakaan sanoa. Ja yksi biisi nimeltä Koirani on kaveri, missä kerrotaan, kun koira on kaveri, mutta sitten siitä lopussa tehdään hanskat. Että siinä on opetuslapset. Niin on. Että opetuslapset. Mikä siinä, opetuslapset. Opetuslapset. Mikä siinä oli se opetus? Opetus on siinä, että jos koira alkaa vittuilleen, niin siitä tehdään hanskat. Muistakaa lapsia. Niin onko se lapsillekin sitten, jos et ole kunnolla, niin teistä tehdään sitten joo, jotain niin vaatekappaleita. Joo. Okay. Niin, tai teistä. Missä niin helvetin diktatuurissa maassa voi oikein eletä? Joo. Suomessa. Heiku. Pekan diktatuuri. Joo. Niin. Mutta niin. No sanotaan nyt vaikka näin, että se opetus on sillä, että jos et tottele, niin käy huonosti. Niin. Oho. Tämä on tämmöinen oikein vanhakantainen tämmöinen, että remmiä tulee, jos no, vähänkään tuot sanottu vastaan. No se on se viimeinen keino sitten, jos se ei. Aha, okei, se on sitten sieltä tulee. Ei mennyt ihan heti siihen. Ihan heti. Ihan heti. Niin. Kerran sanotaan, että no niin, nyt lopetettaisiin sut myydään mustalaisille ja sitten sä oot silleen niin kuin niin, heti no, seuraavana. Nämä on just tämmöisiä, kun ei enää tuommoistakaan saa sanoa. Siis. Niin. Niin. Ei Pekka, ei pääse sanoa niin. Ui kauheeta. Että jos, niin, joo. Okei. Niin. No, se oli semmoinen. No, niin, joo. Mutta edelleen, jos toi rölli tulisi nykyään, niin menisikö tämmöinen ekoviesti läpi näin vahvana? Niin, vai olisiko se vieläkin sitten suositumpaa silleen sitten, vai miten, kun se on niin kauheasti pinnalla nyt toi kaikki vihreä homma ja näin. Se on totta. Mutta sitten ei näissä uusissa elokuvissa sitten ole sitä, niin sille ne on vähän enemmän semmoista. Okei, mä en nyt ole nähnyt näitä molempia uusia elokuvia, mutta ei niissä nyt niin hirveästi ole. Ne on vähän semmoisia hauskoja niin kuin lasten elokuvia, tämmöisiä seikkailuja sitten, mitä siinä tapahtuu. Ja sitten, että mikä niissä ei ole mitään vikaa, niin kuin just jos Pekka sanoi, että pitää olla toi opetus, niin kyllä se, en mä tiedä, semmoinen, jos silloin tällöin semmoista hömppääkin on kiva katsoa, että on semmoista niin kuin hauskaa viihdettä. Mutta niin, lapsillekin, mutta sitten kyllä. Totta kai sitten semmoinen, jos olisi jotain ideaakin siinä. Niin. Joo. Mutta se on aina hyvä sitten välillä olla tämmöisiä, että muistutuksena, että niin. Tämmöisiäkin asioita on, tai tämmöistä on tämä maailma, että kun ei, kukaan ei välitä mistään, mitään. Niin, maailma on paha. Maailma on paha, kyllä. Että sitten on just tämmöinen röllielokuva, jossa heitellään roskia luontoon, että pitäisi sitten, jos se herättää ihmistä, niin joo, kyllähän tämä maailma kukkuu tähän muoviin ja muutenkin tähän roskaan paskaan. Niin. Tämä täytyy ihmisiä, just tämmöisillä elokuvilla täytyy ihmisiä välillä vähän herätellä, että niin joo. Tämä on todellista myös niin kuin täällä todellisessa maailmassa. Kyllä vaan. Mutta kyllä hömppääkin on ihan välillä mukava katsella. Ei, me hyvin tiedetään, me katsellaan kummelia, niin siinä ei ihan hirveästi ole mitään. se on hyvä hömppää aina välillä. Ja sitäkin kummelia on tullut kyllä ihan pienestä pitäen katsottua. Kun puhuttiin näistä. Käsikirjoituksen 101, semmoinen ABC.
voisi sanoa suomeksi, niin on se aina semmoinen, että periaatteessa pitäisi olla aina opetus. Mm. Tai mitä nyt koulussa puhuttiin, niin kyllähän se kuuluu aina sen se opetus, että joku, tai joku tekee väärin ja lopussa se saa opetuksen. Aina kaari. Draaman kaari, joo. Että ei ole tämmöinen noidankehä, että tämä jatkuu vaan, että se opetusta ei ole. Niin, tai sitten se vaan jää siihen yhteen. Niin, se jää se siihen yhteen yksi. Ja sitten se vaan aina palautuu siihen taas. Niin kuin meren elämä. Niin. Se on oravan pyörä. Niin, tai oravan pyörä, niin. Joo, me aika lailla ollaan siinä. Me ollaan oravan pyörässä. Oravan pyörässä on hyvä olla. Kyllä siinä on, jos pystyy hyppää välillä poiskin siitä pyörästä. Niin. Niin, no se vähän riippuu, miten siitä sitten, mitenkä sen ottaa. Että. Mm. Irtiottoja. Mm. Nyt meni vakavaksi. Pitää välillä vähän. Oho. Mutta se on, miten irtioton ottaa. Mä ottaako ollenkaan? No se on hyvä, toi on hyväksyttävä irtiotto. Onko toi hyvä? Okei. On, kohtuuden rajoissa. Niin, se vähän riippuu, mikä on kenenkin kohtuus sitten. Niin, niin. Sitähän emme osaa määrittää, minä en ainakaan. Ai, sulla, ei mennä tohon sitten niin, ollenkaan. Että minä en osaa määritellä, mikä on kohtuus ja mikä ei, kun ihmiset on erilaisia näin. Kaikilla on omat rajat. Mennäänkö rölliin takaisin? Katso, tämä on hienoa, kun rölli on upea sarja ja upea hahmo ja tälleen, koska tämä tuottaa näin syvällistä keskustelua. Kyllä, rölli on syvällinen hahmo. Mutta ei syvältä. Ei minun mielestäni. Ei. Hmm. Me puhuttiin noista elokuvista, niin tota... Niin, juu. Juu. Oliko Metsähengestä mitään ihmeellistä? Juhlat alkakoo. Se on paras niistä röllielokuvista mun mielestä, vaikka mä en ole kyllä nähnyt sitä uusinta. Mm, joo. Mikä se nyt oli? Mutta sanon silti, että... Niin, mutta no mä voin sanoa, että ei se... Joo. Ei sitä tarvitse. Minunkin mielestä oikein huikea elokuva tämä Metsähenki. Hyvä lasten elokuva. Kyllä. Kaikkien aikojen salaisuus 2016. Kaikkien aikojen salaisuus. Juuri näin. Hirmuisia kertomuksia 91. Metsähenki 2001, 10 vuotta oli näissä väliä. Röllin sydänanimaatio tuli 2007. Ja kultainena... Niin. Se ei ollut hyvä. Tähän väliin. Kultainen avain 2013 ja tosiaan kaikkien aikojen salaisuus 16. Jep. Kultaisesta avaimesta voin sanoa sen verran, että se oli aika alussa aika huono silleen, että jotenkin semmoista hirveän semmoista lapsikatsojen aliarvioimista tai ylipäätään katsojan aliarvioimista. Tosi semmoista niinku jotenkin huonosti ne veti ne näyttelijät siinä silleen mun mielestä. Okei. Okay. Siis joku, nämä ihan, ei lapsinäyttelijät, vaan sitten nämä kaikki. Ihan ne aikuisetkin. Niin just. Jotenkin, en tiedä. Mutta sitten kun siinä tuli, sanotaan elokuvan puolivälissä ehkä tai jotain, sitten se niinku rupesi vähän paranemaan se leffa. Et se vähän niinku ehkä parani mun mielestä loppua kohden. Okei. Mikä siitä sitten teki sen sitten, että se muuttui paremmaksi? Sitä ihmiset rupesi näyttelemään kunnolla vai mitä? Vähän ehkä jotenkin ja niinku. Asennoitu. Niin, sitten siinä oli Mikko Leppilampikin, oli aika hyvä mun mielestä. Mm. Et se oli siinä vähän niin kuin, ja jotenkin ne ei ollut niin, sitten semmoiset jotkut kringet laulukohdat, ei ollut niitä enää siinä sitten, niin sitten se oli ihan ok. Mutta se oli semmoista fanservice, Pikokin meinaa näköjään tulla tänne. Kaikki tänne vaan. Sohvalle mahtuu. Koiria tuli meidän studioon. Niin. Siinä oli fanservice, kun siellä oli niitä vanhoja lauluja. Joo. Niitä. Mitä on siinä ohjelmassakin ollut aikanaan. Kyllä pyörinyt ja sitten kasateilla oli sitten ja sitten niitä oli tosiaan sitten siinä myös siinä sarjassa, mutta ei vissiin Rölli laulanut niistä kuin yhden kahden ehkä siinä kultaisessa avaimessa, siis Alu Tuppurainen. Joo, se... Lauluko se mitään jopa? Siinä miten se nyt menikään, mä nyt en näkkiä muistakaan. Voi olla, että se laulotyyliin yhden, joo. Lopputekstien aikana soi yksi biisi, minkä se ainakin laulo. Mutta joo, ehkä yhden kahden, joo. Joo. Että ne oli sitten ihan muita näyttelijä. Tosiaan siinä oli niinku Rölli, kerrottiin, kun Rölli oli lapsi ja siinä oli
lapsirölli ja se lauloi sitten siinä. Ja riitasointu oli Krista Kosonen ja se oli ensimmäistä kertaa nainen, niin, eikä se ollut aivan mies, kuka näyttelee. Että... Niin, tai röllin näyttelijä, eikä ollut tuppurainen. Niin, niin. Niin kuin Hissu oli, sekin oli vähän semmoinen, että okei, Hissu näyttelee nyt tuota riitasointua siinä metsähengessä. Mutta... Siinä oli järkeä, koska se oli siinä sitten paljon isommassa roolissa sille ja sitten se oli helpompi sitten, että se nyt siinä, niin, kun ne kävelee vierekkäin ja näin. Jep, sitten, ja se oli mies. Niin. Riitasointu pitää olla niin kuin mies, kuka esittää naista, koska se on hauska. Niin, tai en mä tiedä, onko sitten... No okei, oli se ainakin siinä sarjassa nainen, mutta sitten, että mä en tiedä, metsähengessä oliko se nainen sitten. Niin, tämä, oliko se niin kuin ees oikeasti? Niin. Kyllä se varmaan. Joka puhuu tälleen. Niin, niin. Niin, joo. Mutta sitten siinä taas oli nainen. Paitsi, että se ei ollut edes riitasointu siinä Kultaisessa avaimessa, se oli musiikin opettaja. Niin, mutta se oli selkeästi riitasointu niin sillä lailla. Että niin siitä sitten jotenkin ilmeen oli tuppurainen, sitten ei pistänyt joku nootin, että oman kautta se pitää olla mies näyttämässä sitä riitasointua. Niin, ja niin, sitten halusi kuitenkin sitten niin riitasointu hahmon siihen. Tai niin, niin se on kautta musiikin opettaja. Niin, aika kummallista. Mutta silti ne laulaa kaikki ne. Me nyt kaikki kiltisti istukaa, hiukset kauniisti, kammat kulaa. Joo, joo. Näin, että en tiedä. Hyvinhän Krista Kosonen se veti. Mä oon niitä biisejä kuullut, kun ne oli se. Mä ostin sen hiton boksin, missä oli kaikki CD-levyt, missä oli nämä äänikasetit. Niin, siinä oli myös sitten tämä, oliko se nyt sitten tämän Kultaisen avaimen soundtrack, niin sitten siinä oli ne kaikki biisit. Joo. Niin, se lapsi oli vähän ärsyttävä, ei millään pahalla. Mä voin uskoa. Joo. Reipas poika. Reipas poika, joo, ei mitään pahaa, mutta... Lapsinäyttelijät on vähän hasardeja aina. Se on vähän vaikea se on ollut tosi hankala. Ei sitä pienempänä sitten lapsena sitten tajuu niitä, mutta sitten kun katsoo myöhemmin, niin kun esimerkiksi Indiana Jones ja Tuomion temppeli, kun siinä on se short round, se poika, niin joku jotenkin mielestä on aivan käsittämättömän ärsyttävä. Niin sitten sillä, että... Mutta se on vähän tarkoituksellakin ärsyttävä. Onhan se, joo, mutta sitten se, eihän sekään ole hyvä, kun sitten, että jos se tehdään liian ärsyttäväksi, niin sitten ihmiset ei pysty kattoon sitä. Totta. Niin isossa roolissa kuitenkin. Tottapa tuo. Tuli tuosta mieleen tuosta, että näyttelijä jotenkin, että kuka näyttelee ketä, niin toinen Peikko nimittäin, Hugo Peikko. Joo, Peikko. Se niin oli kova juttu. Joo, muistatko Pekka Hugo Peikko? Kyllä, Hugo. Hei, muistatteko te sen, joskus tuli se telkkarista se ohjelma, kun oli se Hugo Peikko, se, siellä oli se juontaja ja sitten se peli näkyi siinä, se oli kuvaruutu ja sinne sai soittaa sinne ohjelmaan, että se sitten saisi niin tuolla... lankapuhelimella oli niillä numero näppäimillä sai sitten niin kuin, joku peli siinä. Siinä oli vissiin joku se, missä se oli ne, joku juna peli siinä. Tai niitä oli monta peliä. Niin, siinä oli monta peliä siinä. Että ainakin se, mä muistan se junaraite, että se oli aika hyvä. Joo. Siinähän se Hugo. Mitenkä se toimi? Puhelimella painoit sitten. Puhelimella painoit, että oli ne numerot. Liikuttelit jotain junaa tai pompit. Kyllä, mutta miten se toimi sen puhelimen välityksellä sillä lailla? Lankapuhelimella siis semmoinen, että ei semmoisella, mutta siis se dial, mikä sillä, se on semmoisella näppäin. Siinä oli ne numero. Joo, mutta mitenkä se tulee sieltä sinne ruutuun sitten sieltä, että... Siellä on vaan semmoinen tietokone välissä, joka sitten, ja, tai esimerkiksi tuli tämmöinen ohjelma kuin Game Over, missä oli tämä Arttu Harkki tämmöisellä vahanukella. Jumalauta, mä oon nähnyt sen. Mikä se oli nimeltään? Game Over? Game Over, niin se on YouTubessakin, se oli ihan viton hyvä Game ohjelma. Game Over, okei, mä täytyy kirjoittaa toi ylös. Mä oon miettinyt sitä, mä ajattelin, että onko mä nähnyt jotain helvetin kuumeunta tai jotain, niin mä muistan tuommoisen ohjelman, missä olisi semmoinen vahanukke. Niin sitten se oli semmoinen peliohjelma, mä muistan, mutta mitään muuta en siitä. Noistakin voisi tehdä oman kästin. Se oli yksi mun lempparyhmä pienenä. Se tuli aina lauantaisin ja päivällä. Ja se oli ihan sika hyvä. Arttu Harkki oli semmoinen vahanukke siinä. Sitten sinne sai kanssa soittaa ja pelata eri pelejä. Ne oli Philips CDI-konsolilla. Ja koska siinä konsolissa myös itsessään oli jonkinlainen numeronäppäimistö homma, niin se toimi sitten jotenkin sen kautta. Että jotenkin vaan sitten se puhelinsignaali siihen. Ja wow. Jotenkin se ottaa siitä äänestä varmaan, mikä siitä kuuluu. Tiit, tiit.
jotenkin niistä. Ja kaikkia golfia oli siellä ja kukaan ei koskaan osannut pelata niitä. Ja niin. Aina meni päin perhettä. Ja... Mutta se huuko kyllä sitä ihan osattiin pelatakin. No, se oli niin yksinkertainen, se niin, toimi niin, siinä. Niin no, kyllä. Eikä ole viivettä oikeastaan, kun analogi TV, niin se tuli melkein livenä. Nykyään ei oikein voisi, kun nykyään on viivettä sitten enemmän tuossa. Aina joku 3 sekkaa vähintään tuossa digitelkkarissa viiveet. Silloin se vielä toimi. Meneekö liian tekniseksi, että jos miksi tulee se viive nykyään sitten? Tai että miksi se ennen oli niin suora? Niin, ennen siinä kai ei siinä oikein ollut, siinä ei ollut sitä semmoista, kun nykyään lähetys, kun se lähtee sieltä, mistä lähteekin, niin se jotenkin, se menee niin monen jotenkin prosessin läpi varmaan, että se ykköset ja nollat pitää aina niin kuin muuttaa eri muotoihin, että se menee erilaisiksi signaaleiksi ja sitten vielä varmaan vastaanotin, kun se vastaanottaa, niin sitten se vielä muuttaa sen kuvaksi ja siinä on niin paljon tämmöisiä, että analoginen signaali, se on niin kuin niin, sitä ei tarvitse muutella tuossa matkan varrella varmaan niin paljon. Niin, niin. Niin. Sen takia jotenkin varmaan sitten ja sitten. Moon TVllä tuli aikanaan tämmöinen kaapeli TV-kanava Moon TV, niin siellä ennen kuin sieltä rupesi tulemaan pelkkiä ohjelmia, niin sieltä tuli, tai no siis kuvattuja ohjelmia, niin sieltä tuli vaan pelejä. Erilaisia joku rallipelikin ylhäältäpäin kuvattu. Mä soitin sinne kanssa ja pelasin. Siis ei sieltä tullut kuin niitä pelejä, vaan pystyi puhelimella ohjaamaan. Ai. Niin kuin telkkarista pelaat puhelimella, vaan kääntelet autoa. Maksaa ihan saatusti. Se ei ihan hirveästi, mutta kyllä se jonkin verran kuitenkin maksaa. Okei. Okay. Ja tota, semmosia oli. Niin, se piti vissi olla, sun piti olla siinä telkkarin ääressä ja se puhelin siinä vieressä ja sun piti totta kai. Kyllä. Tietenkin, kyllä. Että sähän ja sitten aina joku soitti sillä semmoisen niin tämä ei toimi sillä puhelimella nyt. Aa, se, joo. Joo. Voi voi. Voi voi. Se olisi ollut aika hyvä. Just siinä UKP-kon näppäin. Mutta mun piti sanoa tuossa jo aikaisemmin nyt tosiaan niistä näyttelijöistä, niin Huukokin, sehän on se alkuperäinen äijä. Niin sitten sekin on vissiin vähän näyttelijä muuttunut tässä vuosien varrella. Mutta sehän on se alkuperäinen varmaan muistaa, että se täällä päivässä mä nenää samalla sormella kuin käyvät pepsettä. Niin. Se on se, mutta jossain uudessa huukopelissä uuden massa, niin siinä oli joku ihan semmoinen paska. Siis se oli ihan tälleen näin, että joo, minä olin Huukoveikko, hyhy. Eikä se ollut mikään se. Joo, joo, eikö se... Tämä oli taas tämä muumipappa vaihtuu semmoiseksi. Joo, just näistä tuli mieleen. Niin, että... niin just. Voi perhana. Joo, ei se Huukopeikko oli aivan loistava. Se oli kyllä. Tosi hauska hahmo. Ja meillä oli jollain CD-rommilla noin, tota noin, niin... heippa koirat. Tähtikoirat. Tota, siis niitä pelejä. Ajastus. Joo, joo. Terveysseksi. Kiitos. Tota, niin, tosiaan niitä pelejä oli sitten niin siinä. Oli, joo, niin oli aivan mahtavia nekin, koska se Huuko sitten heitti läppää aina, jos sä mokasit. Tai ja sitten kun aloitit sen jonkun. Meillä oli kans lippis vino ja menoks. Meillä oli kans yksi PC-peli, josta sanoin, että hei, sehän pahvi, mennään. Ja näitä just. Mulla on Pleikkari 2:lla se kans yksi Huuko-peli. Ah, jaa. Joo. Se ei ole ihan niin hyvä kuin se alkuperäinen, se oli nääni. Niin just. Huukonäin. Huukonäin, niin. Joo. Röllipelejä, onko niitä? Ja Metsähenkeen oli joku peli kyllä, joo, okay. Ihan semmoinen. Okei, okay. Cool. Joo, siinä oli nämä elokuvan äänet sitten myös okay. Näyttelemässä siinä ääninäyttelijöinä. Cool. Mutta eipäs muita sitten muista, mutta Metsähenkeen tuli. Muistatteko ton Galilei-koiran? Muistan, se oli semmoinen tosi... semmoinen keltainen koira. Juu, semmoinen just tosi yksinkertaisesti animoitu semmoinen. Joo, tietokoneella tehty. Niin. Joo. Se oli tuolla mun tarhassa hoitajana se tyyppi, kuka olisi sen ääni ja sen liikkeet. Mitä ääntiä? Jyrki, muista Tamminen olisiko ollut sen nimi. Sillähän oli silleen semmoiset lätkät tässä naamalla. Ja sitten kun se puhui, niin se koira liikkui suuhun, kun se oli kans livenä tuli. Se oli kans puhelinhomma. Mä en tota muista. Sinne sai soittaa. Oli se varmaan joku piirretty semmoinen sarjakin siitä, mutta se oli myös semmoinen, että soittakaapa tänne näin. Ja sitten jotain, niin kuin, siinä oli jotain semmoisia pelejä, jotain, että mitkä värit yhdistetään, että saadaan sinistä. Ja sitten oli vihreä ja punainen.
vitun paska. Väärin meni. Väärin meni. Itse, mä en muistanut tota yhtään, että oliko se teillä niin pieni vai mitä vielä silloin, että mä oikein niin tajunnut. Mä vaan muistan sen just sen koiran ja sen, se oli se outo nimi. Galilei. Niin. Ja se tuli Hugon jälkeen mun mielestä sitten. Mm. Kyllä, se oli semmoinen. Mind blown, tää on mahtavaa. Nyt sain selville tämän game overin, että tämäkin on sitten aivan mahtavaa. Ja se oli Arttu Harkki se. Se oli Arttu Harkki, joo, kyllä. Anna karkki. Anna karkki. YouTubesta löytyy niitäkin. Sielläkin aika härskiä läppää jotain ja se on lauantaina tuli päivällä ja siellä on yleisössä semmoisia 10-vuotiaita ja siellä on ihan jotain, puhutaan mistä diltoista ja muistakin. Niin just, no ei, Prätkä Hiirekki oli siellä ihan. Niin, ja Toni Dildos. Halme oli siellä jossain jaksossa, sekin on mun mielestä YouTubessa. Ludwig Korka on siellä vieraana, joo. Joo, ja sitten kunnon vittuuloa niiden välillä kokea, että joo, mä tänään irrottaa sun pään kotiin. Tää tällaista liittyen. Oi, voi, voi. Joo. Piko, mitä sulle tapahtuu? Pikolla on tommonen esiliina päässä. Piko, halus laittaa vähän vaatetta päälle tähän kuvauksiin. Joo, joo. Noin. Nice. Näihin koiramaisiin tunnelmiin. Kyllä vaan. Voidaan sanoa, että täältä tähän, vai mitä, Anton? Kertokaa te toki, että mitä tykkäsitte katsella tuolla niin, ihmeen katsoit, lapsena kuuntelet. Ja tämmöistä, niin tota, ja mitä tykkäät edelleen katsoa. Mm. Onko rölli hyvä? Onko rölli hyvä, onko muumit hyvä, onko Hugo Peikko hyvä? Kaikki peikot. Kaikki peikot, onko peikot jees? Joo. Peikot ruledze. Mikä se oli? Mielipide? MP. Mä en unohtanut tuon Roulette-sanan. Pekka on, kato vähän jäljessä aina, se tulee. Tää on hyvä, tää on nostalginen niin. Podcast nyt, nää Roulette. Niin. Roulette. Joo. Se oli, Roulette. Milloin toi oli? No se oli varmaan joskus 2000-luvun alussa tai jossain. Niin. Roulette. Mm, joo, DJ Esko sanoi. Radiolinjan tämmöinen mainostyyppi, mikä Happohotellissakin oli. Niin se sanoi, että Roulette. No right. Joo. Näihin rulettaviin tunnelmiin. Kiitos Pekka. Kiitos. Kiitos Joona. Essu Hopo tuli sieltä. Niin olikin muuten. Mä yritin niin kovasti rölliä, mutta ei se ihan nyt tullut sieltä. Ei ole, se oli rölli. Mä voin vastata. Huhuhuhu. Mikki hiiri. Noi, mä voin olla vaikka Pluto. Vuh. Kiitos. Kiitos teille katsojille. Seuraavalla kerralla taas. Milloin sitten, mikä on seuraava aihe? Mikä voi olla? Ei tiedetä. Katsotaan. Heippa rallaa. Heippa te rallaa. Hei.